Suomalainen kaura on vaaleaa ja kirkasta. Se on varmaan se kaikkein tärkein asia. Meillä on pitkä päivä, runsaasti valoa. Meidän kasvuolot, meidän maalajit on semmoisia, että ne sopii erityisen hyvin kauran viljelyyn ja kosteuttakin on useimpina vuosina riittävästi niin, että kaura pystyy tuottamaan kunnon satoa ja laadukasta satoa. Myös sitten tietysti se, että ei ole liian lämmin. Se on kauralle hyväksi. No, hyvänlaatuinen kaura oikeastaan käsittää rehupuolella hyvät rehuominaisuudet, mutta sitten elintarvikepuolella nimenomaan hyvät myllylaatuvaatimukset, eli on korkea hehtolitrapaino, hyvä 1000 jyvän paino ja ennen kaikkea sitten hyvä seulonta-aste, eli pieniä jyviä mahdollisimman vähän. Tarkoittaa alle 2 millisten jyvien osuus on mahdollisimman pieni. Totta kai tietysti sitten se väri on tärkeä asia ja erityisominaisuuksiin on tätä nykyään entistä enemmän kiinnitetty huomiota, että muun muassa beta-glukaanipitoisuus on sellainen, jota hyvin paljon kysytään ja halutaan, että sitä olisi kaurassa. Kaurahan on erinomainen kasvinviljelykierrossa. Se on vähän syväjuurisempi kuin muut viljalajit. Sanotaan sen kauran juuriston jopa puhdistavan maata. Eli katkaisee tautikiertoa hyvin esimerkiksi ohranviljelyssä. Ja sitten jos ajattelee kauraa sinänsä, niin kaura on paras sijoittaa esimerkiksi öljykasvien tai nurmekasvien jälkeen. Tällöin vältytään sitten toksiiniriskeiltä ainakin jonkun verran. Aikaiset lajikkeet ilman muuta, oli vuosi minkälainen tahansa, niin ne on yksi parhaimpia vaihtoehtoja. Silloin ei tule ongelmia siitä syksystä eikä syksyn vaikeista korjuuolosuhteista. Ja toinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, on se, että tilalla ei viljellä yksipuolisesti yhtä lajiketta, vaan mieluummin valitaan vaikka 2 lajiketta, aikainen lajike ja myöhäinen lajike. Silloin saadaan sitten puintitöitä jaksotettua ja nimenomaan kuivaustöitä jaksotettua, koska kauralla on hyvin tärkeää se, että se viljasato saadaan heti kuivuriin, kun se on pellolta puitu. Borealilla on tarjota moneen käyttötarkoitukseen soveltuvia kauralajikkeita. Meillä on aikaisia lajikkeita, Meeri ja Riina, jotka molemmat on hyviä rehukauroja, mutta sopii erinomaisen hyvin myös sinne myllykauratuotantoon. Myöhäisemmässä valikoimassa meillä on myllylaatuinen alku, on erinomainen vaihtoehto sellaiselle viljelijälle, joka ei halua sitä kaikkein myöhäisintä lajiketta viljellä. Ja sitten sinne vähän myöhäisempään päähän, niin sinne Steinar ja Iiris, jotka on erinomaisia myllykaura- ja vientikauralajikkeita.